Moikka kyllä, täällä Solla. Ja jatkuisi jälleen Sims 4 skenaariot, mielialoja. Ja mulla on vähän, edelleenkin vähän vaikeuksia näiden peliäänien kanssa, mutta, joo. Eli Summer on töissä vielä, Akero töissä ja Eeva Mäenpää, niin alkaa työt 19 tunnin päästä. Ja yritetään nyt saada tämä skenaario tällä videossa niin sitten, tai tässä jaksossa on niin läpi sitten suoritettua. Eli yksi tunteellinen maalaus pitää tehdä. Ja sitten niin soittaa surulinjalle, että itkeä murhe pois surullisena. Sitten olisi tämä suoritettu tämä skenaario. Joo, sä voisit myydä tämän tuosta, tuon maalauksen. Itse voisit pirarealistinen maalaus. Kiitäpi. No niin, tai maalaa. Nopeutetaan pikkuusen tästä. Jaman. Eeva pitäisi pian saada se perintökin, nyt kun se meni naimisiin, joka oli perinne niin vaatimuksena, naimisiin meno, niin. Niin. Mala. Niin. Vesi nopeasti nyt. Noin. Myy tuo ja sitten malasti inspiroituneena. Niin saadaan tosta niinku sitten tuo tehtävä tehtyä, tai juttu. Mitäs sulla on? Hanki 3 ystävää. Okei, Pepe. Nyt sä voisit mennä tänne vähän kokkailemaan kokkaa. Mutta teppäs hedelmäsalaattia. Perhekoko. Siitä. Niin. No niin. Saa mennä. No. Vastuun jääkaappiin sen. Okei, se menee katsele kettua siinä. Niin. Samalla näköjään luet kirjaa, kun katsele kettua. Okei. Selvä. Okei. Laita kirja pois. Ja no, mykkäräilelle se siitä. Klassikkotaulu, keskikokoinen. Saadaan tuosta vähän mani. Tää on vähän kinkistä hommaa, kun pitää saada surulliseksi tämä. Nyt sitten, eli taitopäivä.
Sitten se on nuoruusfestivaali ja vähenevä kupera kuuluu. Juhla pyhäli. Kumminkaan työpäivää. Tuossa. Pip, laita pois tuo kirja. Niin, täällä on. Sä lähdet töihin siitä. Ja. Ahkeroin. Ja, mitenkäs mä saan nyt tuonne? Mitäs saada surulliseksi? Katavas nyt lemmenkiemuroita. Niin. Nyt sitten piim. Tää ei nyt ole mitenkään. Ei onnistu yhtään niinkun. Sä et nyt lue mitään, kun sä... Sä voisit mennä nukkumaan siitä. Nuku. Pitää tosiaan saada tämä. Hallitse sinisen ja täytä kaikki tavoitteet. Joo, pitää vielä tuo täyttää vielä tuosta. Saada surulliseksi tää Simsi. No, mä voisin joo. Toisella lailla vähän jos seuraava on yksi juttu, niin... Niin. Kuten skenaarios on yksi tai tietyt tavoite, niin... Jos tämän skenaario laittaa vähän siihen suuntaan. Jos siitä niin kuin tekisi napatarkastaja. Hää? Kuka tämä on? Mitä? Malene! Olaba! Flurbus! Okei, voitais tota vähän flirttailla tälleen. Kerro hauska juttu. Onko se uskallias kysymys? Onko sinkku? Suflo Bopis Wogra. Chilni. Gishal. Tribnathenib. Niin. Otetaan. Avavine, Vena Garza, Fuego. Kuinka tämä nyt onnistuu, Pii? Eeva tuo nukkuu, niin... Onko se sinkku?
Philibach? Joo, se on sinkku. Ah, Conqueror. No. Ei. Dabishi Sleckum? Ken Kuya! Mimblet Sabrisa! Lissarack! No, mielenkiinnon kohteista. Oh, Vene! Virttaile. Kalastuspaikoista. Keskustele syvällisesti. Buna! Halo. Dromis? Or a bay? Slurba? Varix and Pasha Dazio! Fenib Nitva! Simbab Krako! Skuma! Vireä puutarhanhoitoa, laskutaan suuremmat. Okei. Okay. Selvä. Okei, okei. No joo. Siinä. Kasoma balanila. No voisi pitää tota mahdollisesti kiinni. Pidä vapaa päivää. Noin. Jeps. No niin. Sitten. 3 tuntia alkuun. Voisit mennä syömään. Syödä vähän. Joo, nyt se on surullinen. Jeps. Hyvä. Nyt tota, saadaan tämän nyt suoritettua, tämä skenaario, tota, surulinjalle. No niin. Ei, sä et nyt mei... Eikö se joo? No joo, se meni noin nopeasti niinku. Niin kuin. Istu. Mene tuonne istumaan nyt. Niin, sitten itken murhe pois. No niin. Nyt saadaan tämä suoritettua. Yes, vihdoin viimein. Vihdoinkin viimein. Tulee suoritettuupi. Ja. Noi, skenaario on suoritettu. Jeps. Suoritettu skenaario on kulunut peliaikaan 11 päivää. Nauta itsestäsi ja hallitse simisi tunteita ja täytä kaikki tavoitteet. Jaa, kyllä. Noin. Jaa. Onnittelut skenaarion suorittamisesta. Palkinnoksi talouden jokainen sim saa mielialajuomia. Okei, elikkä. Joo, tää on tota... Niin. Tätä, otetaanpas nyt tätä. Eevalle otetaan. Niin. Ketä on suojeluskynttilöitä? Suojeluskynttilöitä, jotka auttavat rauhoittamaan simejä ja karkoittamaan pahat henget, joo.
muiden luonteenpiirteet heti tavattaessa. Eidät vettä ylkyvä pikaoikka viam. Innokas tutkimus, mentori, saavutettua tietyissä taidossa tason 10 simit voivat opastaa muita auttamaan heitä kehittämään taitojaan nopeammin. Kyllä. Aina. Ja sitten sanomme tänne sitten kans. Vai? Vai vai? Joo, ei me sälle saada joo. Evalle saatiin. Nyt, mutta joo. Elikkä. Tämä tässä tällä kertaa. Joo. Elikkä seuraava skenaario on ehkä. Kun ei tullut sitä perintyä nyt kumminkaan, vaikka nämä on naimisissa, niin. Niin. Ei vai saa kumminkaan sitä perintöä. En tiedä kuinka se on sitten se systeemi, mutta joo. Voisi tulla maalaamaan maisemataulua siinä ja. Joo. Ja niin. Seuraava skenaario on ehkä liikaa taaperoita, eli 3 taaperoa, jotka pitää saada teini-ikäisiksi kasvatettua. Tai sitten on tuo rakkautta eron jälkeen. Varmaan ehkä vähän suunnittelin, että mä otan sen rakkautta eron jälkeen, eli näytän nämä eroamaan. Saa nyt nähdä. Minkä skenaario mä seuraavaksi otan. Pelataan sitten seuraava skenaario. Mutta joo, miten mä puhutaan? Se on näitä osin. Että kiitos kun katsoitte. Kommentoikaa, pekuttakaa mitä piritte. Ja se on seuraava kertaan. Se on Salla. Ja moi.